No niin, tervepä terkuttaa kaikille säädöllisellä puolella. Täällä MC Rulokevoppi ja tänään pelaillaan vähän Skyblock ja Bandicamia käytän. Joo, mulla olisi Frapsikin, mutta en kestä niin pelkkään kauan. Ladataan nyt videot sinne. Mä aloitan kuvailla vähän tän kanssa. Kantamaan pois tästä. Minä riahamaan yhteen paikkaan. Juu, nyt se on siinä. Katsotaan, jos saadaan täältä säplingi. Nonni. Siirrän se takas. Noi tonne. Nyt on toi ja toi. Sitten otetaan tämä. Mennään vaan sinne, niin. Voitais ottaa niinku tämä povi ja jätetään yksi tänne, että voidaan ampua tällä. Joo, ja sit mä voisin ottaa vielä pari miakkaa mukaan. 3 tai 2. Juu, tarvitsee vielä 2. Joo, tää on tämmönen Skyblock-servu. Skyblock.net. Laitan linkin tonne, tai laitan ton jutun sinne sitten. Sitten. Juu, mennääs. Se on Warp Mob. Ui perhana. Otetaan kiinni. Apua. Ei, mä kuolin. Ja mihin mä kuolin, mä saan ne kamat ehkä takas vielä. Mä kuolin tänne ja noin 12, 3. Noin. Menik vähän. Hajos puut sit vai? Ok. Not bad. Smite. Zombie varten. Perkele. Sin kuolla taas. Hui. Mun armorit tajaa. Mulla on niinku armoreita nää. Katsoisiko häippäs tältä. Ui. Mä kuolin tolle tyypille. Mä katon, jos se kuolee. Tolle tyypille mun kamaa. Varmaankin. Mä menen tänne. Jee! Funny!
No joo. Tää oli varmaan tässä ja mä laitan sitten noin Skyblock tonne alas.